keväinen päivä, ilta kello 6. Eilisen 5 000 kisan jälkeen loppuverryttely menossa täällä Äijälän rannassa. Hienot maisemat ja auringonpaistot. Kuvailen tässä yhden videon ja vähän fiiliksiä eilisestä kisasta. Hyvin meni 15.52. 30 suunniteltua vauhtia. Aika lähelle pystyy vetämään. Sykkeetkin nyt nousi ihan kunnolla. 169 keskisyke. Ihan sai hyvin itsestäni irti ja kunnonmukainen juoksu. Ensi kerralla sitten vähän reippaampaa vauhtia. Mahdollisesti Saarijärvelle viikkoa ennen juhannusta. Sinne taas sitten uusi tavoite. Muuten niin kevät, alkukesä tässä näin jatkuu. Vihreitä on niin kuin näkyy, että sen puolella ihan kivat kelit. Fiilikset tosiaan on hyvät. Piti laittaa keltaista väriäkin vähän ja ekaa kertaa ilman lakkia tai hattua tänä keväänä kesänä. Tuli myös parturissa käytyy tästä päivällä, niin lettikin kuvaus kunnossa. Yhtä hieno kohta tää Äijälänsalmen kaksi iltaa, uudempi ja vanhempi. Kaarisilta on tää vanhempi tässä. Hienoa seutua muutenkin Jyväskylässä. Finlandia maratonin reitti menee tuolla päin ja nousee tonne sillalle. Siinä on maratonin ainut semmonen isompi mäki 4 kertaa noustavaksi. Ehkä vähän hidastaa sitä reittiä, mutta ei mikään maailman hitain reitti kuitenkaan suomalaisittain. Tuosta kirsaa losahti siinä. Kevyttä 53 minuuttia meni aikaa. 4,5 on nykyään semmonen lenkkivauhti kesävaatetuksessa. Hyvä kuntoisena. Joo, 4,5 vauhtia ja keskisyke 135.
video kohta valmistuu. Jos tykkäsit, niin laita peukkua, niin muutkin löytää kanavaa ja vasta kanavaa tilatakin. Hyvää kesän alkua. Oon.